Otto 2. 10 minuutin videon kuvasi äsken, niin näkyy paljasta pintoa, niin piti ruveta uudestaan. Nyt kun vallan GoProlla, nimittäin mulla on puhelin huolossa. Huolossa on mulla tuossa videokamerakin, mutta mä en näe nyt GoProlla, se nyt on ihan vituusamaa, millä niitä kumpuu näitä vlogeja. Onko se GoPro vittu videokamera vai perreikä? Mutta tosiaan, niin puhelimen huolto, ja nythän mulla on se... Tämä. Varapuhelimella on tämä Oogitelli ollut aina mulla, että akun kesto 3-4 päivää. Kamerathan tässä nyt on ihan paskas, kyllä sitten valokuvia ottaa, mutta videota on turha tehdä, että on niin, tällä, tässä kamera, niin peruna on tämä. Mutta muuten niin kuin kovan käyttö, niin että minähän puotin tämän, sillähän minun videolla testi tästä, kun tämä puotetaan avannon pohjia ja annetaan olla avannon pohjassa ja nostetaan takaisin, niin ei mitään. Ja tämä ei niinku... Tätä puhelinta pystyy nimittäin nakkelemaan, että iPhonelle tiet noin, niin kerran niin se on siinä. Mutta se minun uusi puhelin, sehän on 5-600 euron puhelin, se Axoni, niin ZTE Axoni, niin... Se alkaa vaan tekemään semmoista, että käännistyy ja sammuu. Niin kauan tekisi sitä, että akku loppuu. Käännistyy, sammuu itseksi. En tiedä mikä on. Sauna. Sitten sauna olut katsaus. Sieltä löytyy Veronia, italialaista. Sitten on Olvi Exportia. Tuota nyt on tuota Olvi Exportia ihan perus sauna oluena juonut ja sitten jokuhan sanoi, että multa, että eikö emäntä suutu, niin tässä on sitten emäntä. Emäntä juopi sandelsia saunassa. Eikä se emäntä sano mitään. Se on vähän paha sanoa, jos itse juopi sauna olue, että miksi minä juon. No niin. Ihan perus. Perus Lokia tieltä. Lokia. Kädet pestää siitä ja... Siitä se kädet pesu. Joo, nyt on sauna. Saunat menossa ja otetaan tuosta perusexporttia. Olvi exportti mennä just tommosen saunaoluena. Perusoluena. Eihän tässä nyt makuu kummonen, mutta ihan sama. Joo, niin sitä on saanuttu. Saanuttu on. Nyt näyttää sixpacki. Vittu, katsokaa. Sixpack. Mä oon veivannut nyt vähän tämmösen vlogiin. Kohta mä rupean editoimaan teille vlogiin ihmiset. Vähän semmosen vlogiin, että vähän nyt niinku ennen aikaa, että nyt kun mulla ei ole se puhelin ollut, niin nyt minä joku tämmösen entisajan vlogiin teille tekemään, että siinä on vähän niinku pätkiä sieltä täältä. Niin tuota, voitte sanoa sitten, että tehdäänkö samanlaisia.
blogeja sitten. Mutta lopetellaan näihin kuvia tunnelmia. Palataan siihen seuraavassa videossa ja se on morjesta.